Moikka, moi taas kaikki. Mä ajattelin nytten puhua vähän tästä mun ekasta kunnon palkasta, jonka mä sain nyt tänään. Mä siis puhun, että mitä mä oon suunnitellut ostavani, tilaavani, maksavani, kaikkea. Ja että sit mä sanon kans, tai kerron, että miten paljon mihinkin asiaan on mennyt rahaa ja näin. Ihan ensimmäisenä mä aion ostaa näihin mun silmälaseihin uudet vahvuudet, koska ne on nyt vähän huonontunut nyt vuosien varrella. Ja mä ostan, tai siis haluan vaihtaa nämä voimakkuudet, koska mun toi silmälääkäri kehotti, että mun pitäisi pitää semmosia lepopäiviä niinku piilareiden kanssa, että mä en käyttäis niinku ihan 24/7 tai niinku se otti niinku joka päivä. Et sekään ei tee kuulema hyvää silmille, että jos käyttää niinku jatkuva käyttöisesti niin kuin minä, niin nämä lasien voimakkuuden vaihto ja sitten siihen kuuluu tommonen, mikä se nyt on, tommonen niin kuin ohennus, tai että se lasi tai se linssi ei ole niin kuin niin paksu tai semmonen, niin suunnilleen joku 240 ehkä, että mä saan huomenna tekstiviestin, että paljon ne tulee maksaa, että mä vein tänään ne mun lasit sinne liikkeeseen ja se sanoi, että siinä menee nyt joku viikko suunnilleen, ehkä vähän pidempään, koska ensi viikolla on taas juhannus ja silloin ne ei kai tee mitään. No ensi viikolla tai sitten seuraava viikko viimeistään mä saan käyttöön ne mun lasit. Ja mä myös päätin ostaa nää, tai vaihtaa nämä lasit nyt ekasta palkasta, koska se on ihan sama maksaks mä nyt kuukauden päästä vai 3 kuukauden päästä. Niin se on kumminkin aina se sama summa niihin laseihin. Ja sitten mä ajattelin, että no, ei noit nyt joka kuukausi osteta tai vaihdeta, niin miksipä en voisi nyt ekasta palkasta maksaa tätä ostosta. Sitten mä ajattelin kans ostaa tai tilata semmonen mikrofoni, missä on niinku semmonen pallomuotoinen niinku pyöre. Mikrofoni, missä on 3 jalkaa, niin että se niinku pysyy sit pöydällä tai jollain jalustalla niinku pystyssä. Ja mä ostan tämän mikrofonin ihan vaan näitä mun pelivideoita varten, joita mä teen tällä hetkellä tai julkaisen joka päivä. Ja nyt kesällä mulla tulee varmaan aika paljon kaikkia pelivideoita. Ja mä koitan kerkeä tehdä näitä normaaleitakin ja niin varmaan teenkin, koska mulla on kaikkea kivoja, muutama kiva tapahtuma tulossa ja näin. Tää mikrofoni tulee maksaa sen 65 € suunnilleen. Siinä on sitten postikulutkin. Niin. Sitten mä kans tilaan tähän mun kameraan tommonen kolmijalkajuttu vaan siksi, että mä saisin otettua parempia kuvia niinku ulkona, että on kunnon semmonen jalusta, että se kans pysyy. Voisin tehdä jopa niinku ulkona
jossain vaikka rannalla joskus, nyt kesällä sitten videoita, siis näitä normaaleita. Tämä kolmijalka maksaa ehkä sen 70-75 euroa suunnilleen, joo. Et siihenkään ei mene ihan sitä 100 euroa, mutta kumminkin melkein. Vaatteita mä ehtisin jo tässä tämän viikon alussa tilaa, mutta onneksi mä tilasin tota laskulle tai laskulla, niin ne vaatteet tulee nyt ensi viikon alussa ja sit samalla tulee se lasku mukaan, niin mun pitää sit sekin maksaa. Ja mä tilaan yleensä aina näitä kesävaatteita Selbexestä ja se on yksi verkkokauppa tai semmonen nettikauppa, vaatekauppa. Siellä on vähän kaikkea, niinku, siellä on enemmän kaikkea naisille ja sit siellä on niinku, meillekin tulee aina semmonen kuvasto sieltä, niin siinä on niinku, varmaan just joku 40 sivua naisille, sit joku 10 sivua asusteihin ja sitten on joku 4 sivua ehkä niinku miehillä, että siellä on tosi tosi vähän miehillä. Niin, ja nämä vaatteet tai tämä lasku mun osalta tulee olemaan joku, mitäköhän se oli kun mä laskin, 120, 115. Alle 120, no mun kaikki kesävaatteet sitten viimeisimpänä, mitä mulla nyt tässä tulee mieleen, mitä mä ostan nyt periaatteessa tästä ekasta palkasta, niin mä ostan ton Crash-trilogian pleikkari neloselle mun veljen kanssa puoliksi, koska me ollaan niin kauan odotettu, että milloin se tulee, kun siitä on tullut hyvin niin kuin noita, ei nyt trailereita, mutta niin kuin, että näkee millainen niin kuin se peli on vähän, niin siinä on niin hienot grafiikat ja niin kuin, mä haluan sen niin kuin nyt heti, mutta siinä on julkaisupäivä nytten tämän kuun vikapäivä. Mä varmaan sitten tämän kuun vikapäivä tai tämän kuun lopulla ehkä jopa ennakkotilaan. Mä en ole ihan varma. Tai sit mä ostan sen sit niinku vähän sen jälkeen, kun se on julkaistu. Että jos se tulisi sit vähän halvemmaksi. Mut tää peli on kokonaan 40. Niin se ei ole sitten hirveästi, kun se on puoliksi. Niin. Ei kai mulla nyt muuta tullut mieleen. Ai niin joo. Tänään kun mä olin töissä, niin me saatiin meidän pomolta tämmönen, aikainen juhannuslahja. Ja se oli tämmönen kuohuva pullo. Mä en kyllä yhtään tiedä, että tässä luki, että tämä on niin kuin erittäin kuivaa ja tämä on 0,75 litraa ja sitten tämä on 11%, että no suht ei nyt niin vahvaa. Mä en muutenkaan viimeksi, kun mä sain tämmösen kuohuviinipullon, niin mä en tykännyt siitä. Et saa nyt nähdä, että tykkäänkö tästä tai pitääkö sitten vaan totea, että mulle ei vaan mene alas niinku tommoset kuohuvat, kun ne on tommosiin, ei nyt, mä en haluis sanoa tätä sanaa, mutta että ne on niinku, ei tommosia niinku litkujuomia,
Mutta et, niin kun mä itse pystyn, mä en ymmärrä, että mä pystyn juomaan niin kun, vaikka kuinka vahvaa. Mutta sitten niin kun tommoista jotain 10 tai alle 10% skumppapulloa tai champagnea tai punaviinia tai valkoviinia tai mitään tämmöistä, missä on paljon vähemmän prosentteja, niin ei, mä en pysty. Niin kun, et no, pitää katsoa nyt. Pitää maistaa tota, juhannuksena, että onko mistään kotoisin. Jos se on hyvää, mä juon koko pullon varmaan yhdessä illassa. Jos ei, niin no, sit mä varmaan niin mä heitän lavuarista alas, koska mä en itse kumminkaan oo maksanut tosta mitään. Toi oli periaatteessa niinku lahja pomolta. Tai sitten mä annan vaan ton niinku mun veljelle, jos maistuu tai kelpaa. Mutta nyt mä lopetan tämän videon ja tosta pullosta puhumisen. Ja me nähdään taas seuraavassa videossa. Moikka!